Me syön täällä just aamupalaa Veronikan kanssa. Mennään kohti Jennaa. Me mennään Jennan kanssa kävelylle. Minun ja Jennan 3 kilsan seikkailu alkaa nyt. Mennään nyt seuraavaksi kauppaa. Me ostetaan vähän jotain evästä. Ja sit jatkuu. Vettä ja patonkia. Näillä mennään. Täällä Turussa niin noi kupittain sittarin patongit, niin ne on ihan sairaan hyviä. Siinä on lohkareilla kokoa. Ihana auringonpaiste. Tää ylämäki ei vaikuta hirveen nousuystävälliseltä, koska täällä ei ole hiekkaa tai mitään. Tämä on erittäin liukas. Tää on mun käsittääkseni Turun korkeimpia kohtia. Tää on siis vanha kaatopaikka, jonka päälle on heitetty jotain multaa tai jotain muuta kivaa. Ja nyt tää on tämmönen korkea kukkula. Vielä vähän. Täältä näkyy koko Turku. Tuolla on tuomiokirkko. Ja tuolla on Mikaelin kirkko. Ja tossa on vesitorni. Aurinko lämmittää ihanasti. Olisi kiva ottaa jotain kuvia, mutta toi valo on aika ankara. Ankara. Nikkeä ankara. Seuraavaksi me mennään tuonne vesitornin luokse. Tuolla, tuolla, tossa, tossa, tuolla. Toi Jennan vauhti on aika hurja. Voi kuinka kaunis on tuo näkö. Tule, tule, tule. Joo. Töpöti, töpöti, tö. Tämä tässä on vesitorni. Vesitorni on vihreä. Tos. Täällä on jo koira. Koira käy kimppuun. Mikä olet? Mistä tulet? Ui. Heippa. Mitä mä leivon? Ensin laitan valkosipulin. Marinoitu tofu. Punaisia linssejä. Pinaatti. Kauraa kermaa. Pitu tarkenna. Lisukkeena couscous. Ruoan kanssa mantelimaito on tehty kakao. Hyvä maku. Ruoka valmis nautittavaksi. Nähdään. Tässä teidän naiskauneutta. Tätä saan katsella päivät pitkät.